Oi, se on Mikke vlogatas täällä uuden vlogin parissa. Ne viimeiset vlogit on otettu pois YouTubesta, mä en tiedä miksi, koska YouTube, mut nyt alkaa taas tulee noita vlogeja vähän enemmän. Mä ajattelin alkaa sellaisen uuden testivideosarjan. Mä ottaisin äsken ylös yhden testivideon. Se oli Brain Blasters Candy Spray Strawberry. Anteeksi tää valaistus, kun mä oon ulkona kävelemässä, niin se oli toi strawberry, se maistui hyvältä, mutta kun se ei ollut kirpeä, niin mä annan kyllä sillä arvosanaksi 0/5, koska epäkirpeys. Mut mitä te tykkäätte noista testivideoista? Haluatteko te, että mä teen niitä vähän useamman? Ja mä ehkä ajattelin tehdä sit sellaisen sarjan. Pistäkää alas kommentteihin, jos haluatte, että mä alan tekemään niitä. Tykätkää, subscribeatkaa, tehkää ihan mitä haluatte. Ja me nähdään ensi videon parissa. Se on moi!